Elikkä tervetuloa ottelun lehdistötilaisuuteen ja aloitetaan sillain, että otetaan ensin pelaajilta kommentit päivän ottelusta ja päästetään heidät sitten sen jälkeen tuonne loppuverkkaan. Elikkä pitemmittä puheitta, Seinäjoen Mailajussit, Silja Syrjälä, miten näit ottelun tänään? Luonnehdinta pelistä, kiitos. Juu, no sisäpelissä ei kyllä saatu mitään aikaan tänään, että sen kyllä varmaan kaikki näki, että hyvä, että ykkösellä asti päästiin juokseen, että ulkopeli nyt muuten oli ihan ok, mutta pari vuoroa sinne sitten tuli, että oliko se yhdessä vuoro. Ja kuitenkin, että sit repes siitä ja oltiin kyllä huonoja tänään sisäpelissä. Ja sitten otetaan pelaajan puheenvuoro kotijoukkueen ykköspalkitulta Jatta Vuoriselta. Voi ainakin itse sanoa, että varmasti kunnari lämmitti ainakin. Joo, olisi sen verran pitkä matka juosta, että tuli lämmin. Enkä kunnari tuli, vaikka vieläkään sitä yrittänyt. Mutta oli kyllä omakin peli tuossa koko joukkueella niin aluksi tosi kankeeta, että samanlaista minkälainen oli sääkin, mutta aurinko alkoi paistelemaan, niin me sytyttiin sitten pelaamaan. Ja tärkeä voitto ja tärkeä vielä tämmöinen, että saatiin juoksuhanoja vähän auki, niin ensi kerralla sama homma. Joo, kiitoksia. Onko median edustajilla pelaajilta kysyttävää? Eli voidaan pelaajat päästä tekemään loppuverkkoa. Kiitokset ja onnea seuraaviin peleihin. Ja sitten seuraavaksi Seinäjoen pelijohtaja Jari Mäkelä. Lyhyt luonnehdinta pelistä. Miten näit tämän illan ottelun? Joo, kyllähän vastustaja oli selkeästi parempi, mutta kyllä ensimmäinen jakso oli sillä tavalla, että olisi ollut meillä jopa otettavissa, mutta me ei saatu siinä niin itse ei onnistuttu sisällä kyllä siinä. Ja toisella jaksolla sitten kaveri pääsi hyvin ekan vuorossa 3-0 johtoon ja siinä sitten kyllä annettiin parilla läpärillä sitten siinä, mutta sisällähän oltiin vaisuja koko päivä, että todella heikkoja oltiin. Ei niin kuin tämmöisellä sisäpelaamisella ei mitään mahdollisuuksia saada pinnoja ja nyt on tiukka tutkiskelupaikka tässä, että mitä tapahtuu, että meni valmistautuminen kuinka pieleen vai mitä, että siltä se ei ainakaan tuntunut tuossa ennen peliä, että ihan niin kuin normaalit systeemit kaikki, mutta peli on pelattu ja tulosta pitää kunnioittaa ja se on aika tyly meidän kannalta kaikelta osin, niin kärkilyöntien kuin kolmostilanteet, kun ne on sitten suoraan johdannaista noihin numeroihin, että onnittelut Manselle voitosta, ei muuta. Joo, anna siihen Kokelalle viereen vaan. Sitten Jarko. No joo, ei siinä niin kuin Jari tuossa totesikin, että eka jakso oli tosi tiukkaa pelaamista ja sanotaan varsinkin ykköstä kaveri puolusti hyvin ja sanotaan, että me meinas mennä vaikeaksi, mutta ihme hyvin ollaan tänä vuonna noita sitten yksittäisiä pinnoja pystytty lyömään ja tietenkin se, että ulkopeliin pystyy nojata tällä hetkellä aika paljon, sanotaan, että yksikin pinna aika paljon, että niin vaikka ollaan voitettu niukasti, niin on ollut semmoisia pelejä, ettei siinä kominkaan kaverkaan ollut oikein lähellä sitä pinnaa lyö, ja mun mielestä ei välttämättä ollut tänäänkään sitä. Mutta että peliä pitää kehittää, että 3-4 semmoista sanotaan varmaan ihan yleisöön menevää sisävuoroa, mutta olihan siellä sitten taas huonoja vuoroja, mutta sitä nyt on ehkä turha nyt miettii, mutta se, että 8 peli onko sinne 1.3 juoksua annettu per peli, niin sillä yleensä aika vahvolla, että sillä sanotaan, että jos joku maalivahti pitää semmoisen päästettyä maalia per ottelu, niin se on aika kiva ja sanotaan pesiksessä se ei ole ihan helppoa, niin siihen voi olla aika tyytyväisiä. Nyt vähän mennään huilaa, että alkoi olla vähän tänään semmoista pelidarraa, että kyllä mennäisi olla vaikea syttyä tuohon peliin, että ollut aika raju viikko tuossa, niin pikkusen saadaan nyt ladata akkuja ja perjantaina vähän miettiä, että miten peliä sitten lähdetään kehittämään. Toivotaan nyt tytöille silleen, että tuossa vähän perjantaina pitäisi liittolehdistä valintojakin tulla, että jännitys siellä odottaa, että jospa nyt tännekin niitä alkaisi tulla, että tällä hetkellä Mansella on
Niin naisten viestä parhaasta ulkopelaajasta 3 löytyy Mansen PP-joukkoista, niin toivottavasti valitsijakin ne löytyy. No niin, onko medialla pelijohtajilta kysyttävää? Jos ei ole muuta kysyttävää, niin päätetään lehdistötilaisuus tähän ja toivotetaan molemmille joukkueille jatkoon tsemppiä tuleviin otteluihin. Kiitos.